Young Migu, Aman Mihku Laiti. Mulla on Ohtseas Eeret, on tulee 3 jae Pueris ja mulla on Nassan tää 3 jae Oulus ja mun studeren tää Fitnahtuemma. Mun parkkan rap-musiikka, mutta mulla on maittaa perustuvan tahka elektronelas musiikka, vuotta genre mahtais lähtö. Mun liikan säämenkulttuuras taas, että vaikka misla hui unna servoda, no misla hui ollu järjellään musiikka. Että misla rap-musiikka, misla elektronelas musiikka, misla metalla-musiikka ja tehdä tekkärattemas mulla on liikon aippa unnipota rääs. Kun mulla on pessan kultali, just vekkar musiikka, mulla on hääliän. Te ootamme rap-musiikkas, no vuostamus räppi, mulla on kössiä kullan lählemässä säämekilliin. Ashit, mulla on fuolasta ja mä mus miehtan, lää ootamerkit, että turista pohtehtohko taavas ja njoskiit luontu. Ahte ootamerkit itse keinokuorain kaunuit ollut ruuskat, kuolestan päikkiin kaunuit ollut ruuskat. Ja se ei teo tselkasi kutne jahteta min kuollu. Ja nuppiässellä ahte niissä säpmelatsain kaunuit hui ollu stereotiipat. Valtoalmois ja teo syöpmelatsain kaskas. Ja tahlava eppä pere taas kiittää teo te hei, olmo hei teo tiedemiin säpmelatsain piirranu Oulu. Ahte munkelan täppä Oulus kartan kulla Oulu ehkä stereotiippai. Ja te heillä päivärre elämästä negatiivilatsa, mutta kun olmo ei tiedä, no olmo ei teo tiedemäistä mehtä. Mun kullen tän kilvus tuon Kuefte Erä Suoma tää räppärä pokte. Ja mun mihten, kun mun oinen tän kilvu ja sun story tän piirrä musta mihten. Tuo horosii mai tekker, koska mun häällyksistä paadus. Ja mulla on aalohääliän Fitnah Kanadas ja tähle ei huipuerre veijolla suottelijassa Fitnah. Mun naakkahan parka musiikka tavvisämmekilliin ja mun parkkan tavvisämmekilliin velkin mun musiikka. Mulla on iskan parkas vähemmän suomekilliin ja aippa pinna jankalaskilliin. Mutta mun hääli on parkas sämmekilliin. Tää niinku täällä hui teehalla sahteen sämmemusiikka kauno. Suomakielas musiikka kauno, vaikka mä oon ollut jankalaskielas musiikka kauno. Mutta jos lää parki ja sähtä parka sämmekielas musiikka, mutta ei parkka, niin mun päris miehtänä ei mun kelitsi jälkeen musiikkari parkas sämmekilliin musiikka, jos ei muus liitsi lämmäs tekär outa kuuvat, keh parkas sämmekilliin musiikka.